pikkasen semmoista rauhaa, että älä ihan paljon niin vakkaalista. Enemmän se kaipaa just että se pääsee. Koira leikkii, me vaan annetaan sille niin evää. Istumus saa. Koirat kädessä pesee. Toi on mahtavaa, että sä tarjoat sille hyvin mahdollisuuden tarttua siihen just tuossa keskellä. Se ei yksin käsittele. Ja nyt jos sä voit ottaa just vaikka molemmista päin. Se on erittäin hyvä tapauksessa. Mä annan staatisuutta vaan, ettei se rupee välvää. Tavallaan mä tarkoitan sillä, voinko mä leikkiä sen kauan. Eli mä tarkoitan sillä sitä, että pidät niinku tuntuvat säällä. Et niinku, jos sä rupeat löysälle, niin sit se rupee heti välvää sitä. Eli se ei tunnu kivalta itsestä. Eli tämmöistä. Niinku, liikut vähän, vaihdat vähän kädet. Ai, enää leikkiä. Vaihdat vähän kädestä pois. Oi, et sillä jää niinku semmoinen näpsiminen pois tavallaan siitä, että se pysyy paremmin, se on sille looginen.